No niin, terve vuonna. Nyt olisi tässä tarkoitus valmistaa Karjalan paistia. Olen lähtenyt tässä niinku uusille urille tässä videon teon suhteen. En aikaisemmin näitä ruokaohjelmia tehnyt sillä tavalla. Yhden illausvideon tuossa tein. Nyt meillä on tässä karjalanpaistilihoja, vaan tämmönen yksi rasia. Yleensä on tehnyt aina kahdesta rasiasta. Syönyt sitä sitten muutaman päivän ja lopusta tehnyt lihakeiton tai hernekeiton. Tässä on 700 grammaa perinteinen karjalanpaistilihaa. Siinä on naudanlihaa, on myös sianlihaa. Nyt olisi tarkoitus, että me ruskistamme ensin nämä lihat pannulla. Pistämme tänne pannuun. Näin. Noin. Nyt ne ovat siellä pannussa. Komeita ovat lihat, sanoi joo. Kommeita on, kommeita on. Sitten me otamme täältä sellaisen padan. Eli tommosen oikein vanha kunnon ja pata, missä muhi helvetin hyvin. Rustama kuorima sipuleita, noin. Se tapahtuu. Näin. Siinä on yksi kappale. Sitten me ottamme toisen. Ja aika komeita isoja ne sipulat. Siitä vähän kuorta pois. Noin. Siinä on toinen kappale. Sitten me ottamme vielä kolmannen. Tuosta noin. Näin. Sitten siinä on vähän niinku... Ei nyt pilolla ole, mutta... Vähän lähtenyt niinku toi... Reuna pehmenee, mutta... Ihan käyttökelpoinenhan tämä on vielä. Ei siinä mitään. Kuorimma noin. Sitten mä ottan vielä tosta noin. Mä etten hirvittävän paljon sitä sipulia, me laitetaan. Tulee pienempi satsi. Ihan tuossa ruskistuu aika mukavasti vähän kielellä ja kielellään tuosta noin. Voidaan vähän tuosta pistää suolaa vähän tuonne imeltyy. Noin. Musta pieni alustava suolaus. Näin. Sitten tosta niin pienellään ja pienellään. Noin, mikäs tein. Noin. Siitä ne ruskistu vaan joo. Noin pistetään tuonne. Sitten meillä on siinä sipulat kuorit. Joo, sit me ottaa porkkana. Onkin komeita porkkanoja, juu, helvetin komei porkkanoja.
Otetaan tuossa nyt 3 kappaletta ensi alkuksi. Joo. On muuten helvetin komeita porkkanoita. On. Sitten ottaa toi kantta pois, kantta pois. Tuosta sama homma. Ja teemme sitten noin. Näin. Ja näin. Sitten me vielä pistä tosta noin. Näin. Näin. Eihän tämä nyt niin käy sillä tavalla, kun joutuu syrjässä tai sukulla tuota, mutta tässä nyt niin väliä on. On tuo tehty. Noin. On tätä ruokaa tehty vuosikymmeniä tuota. Tai no se henkivakuutus on aina uusittava vaan päivittäin. Ei siinä auta perskellä. Minäkin armeijassa kävin sotilaskeittäjä kurssin ja siellä tuli ruokittu yli 1 000, 1 200 miestä. Me käytiin metsäkeikolla ja tehtiin hernekeittoa ja mennään muita. Ja oli helvetin mukavaa aikaa. Osta porkkanoi, porkkanoi sinne vuohon. Tai on niinku tämä ruualaitto on niinku kiinnostanut tuota. Eikä niinku tekee ruokaa, niin mitään reseptejä minä en paljon katsele. Sen vaan pitää mukauttaa, sopeuttaa ainekset sen mukaan. Kyllä se silmä sanoo ja järki sanoo siinä aika paljon. Sitten tämä neste kertoo aika mukavasti. Joo. Mutta vähemmäksi tuosta, niin pannaan sitten kun lihat siihen päälle. Tuosta me nyt vaan on sipulei. Mä oon niinku tämmösiä lohkoja vaan tuolta laittaa sinne vaan. Tehdään tommosiksi lohkoiksi noin sipulei. Saattaa kun toi kamera kaipis on paikallas kunnolla. Siin me laittaa tuosta vielä, kato noin. Tästä me laittaa tästä lohkoja. Sitten voidaan heittää muutamia tuonne pataan. Tehdäänkin vaan tämmönen pienempi satsi tuota nyt muutama päivä. Vähän perunoa ja sitten tuota karjalanpaistia siihen päälle, niin ai peskele, kun se on hyvää. Ottaa vielä tuosta pari porkkanaa. Se ei sillä piloille mene, sillä kasviksi on riittävästi, niin saa olla. Sen takia minä pistän kahteen ennen pehmiä kypsynä. Kypsyisin nopeammin tuota. Noin. Ja näin. Tosta sitten vielä noin. Ja noin. Sitten vielä toikin noin. Sinne vuon pataan laitetaan. Mukavasti ruskistuu nää lihat tossa tuota. Eikä sit vähän lähikuvaa tossa lihoista katoa niin. Siinä siitä katoa.
vähän pienemmällä voi pistää virtsahtaa. Sen verran tulee hyvä pinta noihin. Näyttää aika hyvältä. Näin. Sitten pistää joustoi uunikin päälle, uunikin laittaa jo päälle, kämppinen.